Ja tervetuloa jälleen uuden videon pariin. Tänään me pelataan Apexia kipsi kädessä. Tätä on myös mun ensimmäinen video ja ensimmäinen Apex-video, mutta ensimmäiseksi Apex-videossa on twisti, että mulla on kipsi. Ja kuumaa mehua. Jep. Mä oon tätä vähän pelannut, mä oon vasta 15 levy. Mä oon pelannut tätä ehkä joku pari tuntia, että juu. Niin, että nähdään sitten ensimmäisessä pelissä. Ja no niin, ja nyt ollaan täällä valitsemassa, niin otetaan tämä. Ottaa Pathfinderi ja vähän lisää mehua. Tässä on joku parikymmenen pelaajan kuelue, niin kesti meillä 169 levy. Please älä liivaa, please älä liivaa. Onko voittaa tää? Koska I'm the jump master. I won't let you down, except by falling. This might be a good place to land. Extended supply bin over there. Hold your breath, if you have to breathe. joo, ja tää mun kipsikin lähtee 10 päivän päästä, niin sit pystytään pelaa kunnolla. Ja pystytään pelaa parempia videoita. Tää ei kyllä ehkä meinaa ihan hyvää. Tännekin tulee. Mä en itse tykkää muistaa melkein kuin tästä. Tää on vaan niin hyvä tää ase. Mä siis tätä haluun. Don't worry about ring fry. We're in the next ring. Reloading. Mä en niinku vielä. Reloading. Mitä toi on joku asia? On pelannut tätä vähän niin. Joo, mä en osaa enää pelata tätä ollenkaan. Reloading. Joo, mä en osaa pelata tätä peliä. Tää on ihan mahdotonta. Don't worry, you won't be the only person I beat today. Oho. En mä jaksa venätä. Ja no niin, ja nyt ollaan taas täällä uudessa pelissä. Ei toi näyttää. Toivonko se tuolla? Tuolta saa R31. R301 ja Sentinelin. Se on hyvä. Muuten hyvää mehua. Toivottavasti voitetaan nyt tässä pelissä, kun viime peli ei mennyt ihan niin mitä ajattelin, koska mä en oo vielä mikään Suomen paras, että mä oon aika huono vielä. Oho! Nyt tuli muuten hyvät lootit. Wingmanikin. Tässä Wingmanissa on vaan yksi ongelma, että mä en tykkää tästä tähtäimestä. Mut kyllä tää on muuten ihan sairaan hyvä pelissä. 45 seconds. Ring ain't far. I like the feel of that spot. Let's go. Let's go that way. The ring is close. They hit me. Take fire. Let's go that way. Harvesters are now available. Oh!
Reloading. Nyt tää menee 8 mua, se oli legendia. Give my shields a recharge. Forget that. Healing. Watch my back. Let's go there. None of us are in the ring. We need to center ourselves there and fast. New kill leader appointed. Be careful. There's a new kill leader out there. Näitä saattaa tippua tänne aika paljon näitä Apex-videoita ja ihan normaaleitakin videoita, koska mä tykkään tehdä normivideoita, myös pelivideoita, koska pelivideoihin ei mene niin kauan. Tehdä pelivideoihin kestää ehkä suunnilleen 1 päivä, 2 päivää. Ja sitten, noihin normivideoihin kestää jopa viikko. Kun pitää kuvata, editoida, julkaista. Toivottavasti tykkäätte näistä. Mikä tää mun aimi? Mun aimi on ehkä huonoin. Suomen huonoin wingman aimi. Aika jäi. Mitäs sieltä? Mä tarviin nopeammin panoa. Only 2 enemy squads left. Lisällä näillä oli 1. Näillä ei ollut yhtään ammoja. I got you, friend. Stop that. You're too young to disappear. Mutta tää wingman ihan hyvä. Give my shields a recharge. Let him the chimney. Mä tarviin ammoja tää wingman. Aika jäi. Toka jäi. We just eliminated the whole squad. Exciting. Vieläkään. Rings next door. 45. Give my shield a recharge. Miks täällä ei ois yhtäkään snipuammua? Healing. Watch my back. Ring ain't far. Half of one. I need restoration. Healing. Oho. Minä täällä on ihan 2 squadia. Tää on ehkä nopein peli, mitä mä oon ikinä pelannut. Seconds. Ring's just ahead. I want big. Hold on. I'm healing. Let's reposition there. I can see that the ring's moving on the map. Crafting. 1 minute, friends. Niin tolleen mä oon ikinä tehnyt tätä. My shields need a bit more power. Care package incoming. Let's get to the LZ. Mä tarvitsen sentinelin tai ammoja. Tai mä haluaisin nyt vaan ammoja, koska mä haluan pitää tän. Mä sit pidän sillä. Kun tää korva. A support formation. I should get an upgrade. You can never. Pierced by the earth. Mistä täällä ammutaan? Care package over there. Heard that. Tuolla. Attention, loot bins have been restocked. Jos mä menen vaikka tonne päin, niin mä voin ampua sieltä päältä. Ei. Relocate there.
Eikö se oli joku botti? I never select an upgrade. Oi. Reloading. Enemy taken down. One nearby. Reloading. Using grapple. The ring is in close proximity. Less than 1 minute. Oi, mitä nää oli näkymät? Broke that enemy shield. Enemy taken down. Ja sama mä haluan nyt lisää, niin mä voin vielä 30 voittaa. seconds remain. The ring is nearby. Only 10 seconds left. Cool. I should get an upgrade. You can never have too many upgrades. Miss ne on? Niinku ihan sama, mä menen vaan nyt alueelle. Älä säikyttele! Sieltä! Ei siinä kestänyt ku... Hei, wei. Taisinko sä muistaa, että on Botti Royale? Hei, kuule sinä siinä. Taisit unohtaa. Joten taisit unohtaa itekin, että tää oli Botti Royale. Joten nyt se oli se. 2 peliä. 1 huono peli. You are the Apex champions. Me ollaan championeja, joten terve!